Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tässä on rummu. Tämä tässä on virveli. Ilman mattoa se kuulostaa tältä. Ja kun ottaa maton päälle, se kuulostaa tältä. Tämä iso rumpu tässä on passorumpu eli pasari. Ja sitä soitetaan tämmöisellä pedaalilla. Tämä tässä on hi-hat eli haitsu. Siinäkin on tämmöinen jalkapedaali. Tämä on tomeja. Niitä on kaksi pienempää ja tämmönen lattiatomi. Joskus voi olla vähän enemmänkin. Tässä on aksenttipelti eli crash. Ja tässä on komppipelti eli ride. Ja kun sä soitat rumpuja, niin kädet on yleensä tällä lailla ristissä, eli oikea käsi on vähän ylempänä, niin se osuu tuohon haitsuun sit paremmin. Ja valssikompissa on jalka ja kädet ja kädet. Eli vaan tää. Jalka, kädet, jalka, kädet, jalka, kädet, jalka, kädet. Ja kun luokassa ei ole rumpuja kaikille, niin tätä valssikomppia voi harjoitella ihan tällä lailla reisiin soittamalla. Kädet ristiin. Jalka, kädet, kädet, jalka, kädet, kädet, jalka, kädet, kädet, jalka, kädet, kädet. Tuomaksen Musanurkkaa.